Meillä on Apovindin kanssa yhteistyö alkanut 2015 vuonna ja se on lähtenyt silloin hyvinkin pienestä aliurakointityöstä ja sitten pikkuhiljaa on kasvettu ja meidän yritys on tehnyt näillä työmailla sitten betonirakentamista, maarakentamista, kaapelointia, paaluttamista, sähköaseman maanrakennustöitä ja kaikkea oikeastaan mikä liittyy tähän tuulivoimarakentamiseen. On todella merkittävä yhteistyökumppani ollut. No, tuulivoimarakentaminen on tuonut työtä kyllä hyvinkin paljon, että siinähän on, meilläkin on kumppaneita sitten, jotka on ollut kivenjalostuksen kanssa tekemisissä muutenkin ja me on heidän palveluitaan sitten käytetty näissä tuulivoimarakentamisissa ja sitten betonirakentamisessa kanssa niin ollaan sitten hyvinkin paljon paikallisia käytetty sitten, että tiedän tämä betonirakentamisyrityksenkin, joka on oikeastaan nykyään keskittynyt vain sitten tuulivoimarakentamiseen. Sitten monesti tuo tuulivoimarakentaminen on panostunut sitten semmoisiin ajanjaksoihin, milloin muuta rakentamista ei niin paljon ollut. Esimerkiksi talviaikaan, niin se on todella merkittävästi niin kuin meillä helpottanut tuohon sesonkin ajan ulkopuolelle sitten. Kaikkien alojen yritykset varmasti ovat hyvin paljon hyötyneet Apovindin läsnäolosta, että palveluntarjoajia ja majoitusta ja päivittäistavaraa ja rakentamiseen kaikkia palveluita tarvitaan tuulivoimatyömaiden läheisyydessä. No, kehottaisin kyllä kaikkia yrittäjiä olemaan yhteydessä sitten sinne toimijoihin, jotka siellä työmaalle tulee työskentelemään, että kyllä siellä monenlaisia työtehtäviä on tarjolla ja palveluita tarvitaan. Ei muuta kuin rohkeasti yhteyttä vain. Apovindin kanssa on ollut helppo työskennellä, että se on oikeastaan jäänyt sitten päällimmäisenä mieleen, että semmoiset työmaat on ollut selkeitä ja jos on jotakin muutoksia tarvittu, niin niihin on kyllä saatu vastaukset hyvinkin pikaisesti, että todella helppo toimia.